Nyt on naurettava. Nyt on söpö. Sieltä se botti tulee. Sieltä se naurettava pikkurobotti kuljettaa jonkun ovelle. Sä muskat. Naurettava. Nyt on naurettava. Sieltä se tulee. Ajaks on myyli vittu? Millain se pärjää? Mä en oo ikinä ennen nähnyt tommosta tulevan vastaan. Mitä se tekee? Nyt on naurettava. Onko söpö? Nyt on naurettava.